niin. Muista sanoa sitten. Sitten kun punainen sammuu, niin... Meina sun tiekirja. Joo, se on tuolla. Meina ne kaikki huomiomerkit. Noniin. Sitten kun sammuu, niin lähetään. Hyvin lähti. Täysiä saa mennä. Tuohan pitää vähän vissiin ottaa pois. Vähän pois, ei oikein paljon. Pikkusen kirjaa täältä, mutta ei paljon mitään. Sinne vaan. Ana. Pikkusen pois. Nyt vähän kirjaa pikkusen, ei paljon. Anna mennä vaan täysiä. Tää oli se sama kohta, minä niin oli. Himmat. Niin oli. Sori. Pitikö tänne himmat? Joo, otetaan. Joo. Eikö tähän vähän? Ei oikein paljon, joo. Nyt on tiukka vasari täällä. Ja sitten yli 90 vasen pitää kiertää paalit. Rauhassa vaan. Splainissa koita pysyä, niin hyvin menee. Ninnunna, joo. Saletit. Aja vaan täysin, niin saletisti naksaa. Ja kun ei tää mene lujempaa. Eikö ihan riittävän kovaa. Ihan vaan vieläkin täysiä vaan. Täysiä vaan. Ana. Pikkuisen ottaa pois vissiin vähän mitään tähän rajalle. Ninnunnan. Valtava Ja kai Jippon täällä. Notskin kanssa. Sitten yli 90 oikee. Valtava pito. Pois Splainissa koita pysyä. Slaidis. Splaini on spoori, muistaakseni. Tähän pitää himmata tuohon varmaan muistaakseni. Tämä oli tiukka oikea. Myöhässä. Tiukka vasen. Säksättää tää laatikko. Tää pitää, katsotaan tää Lampolan laatikko, niin se kuuluu tehdä nuo. Aina jännitä sellaista asiaa ollenkaan. Ja tääkin on tiukka oikee, 90 oikee. Sori. Mitä tapahtuu? No, mun polveen jalka. Tiukka oikea. Joo, tää on tiukka oikea taas. Splainissa koita pysyä. Nyt Hana. Riskillä täysiä. Ei mee. Vittu. Vähän pikkuisen kato sidot, niin jos jännittää, mutta anna mennä vaan. Anna mennä! Täysiä! Hana! Hyvä! Mä en muista näitä yhtään, vähän pikkuisen jännittää, mutta anna mennä vaan. Hana! Täällä on joku huomiopaikka sitten. Pikkusen himmaa. Täällä on joku vitun kämmäri keskellä tietä vissiin. Anna mennä vaan, vittu siellä ketään on. Kuinka tämä oli? Vasen täyttä vaan. Vittu kun on. Täysiä vaan, eikö tää mene täysiä? Mennään täysiä, Hana! Hyvä! Tässä on stoppi. Mä muistan pidättää tää stopilla.